Hyvää iltaa jokaiselle. Joo, se on siis iltakin jo ja tässä just on otettu yölääkkeet ja se ruvut vähän iltapalloa tehdä itselle ja syyvä ja ruveta nukkumaan. Herran aika nukkumaan. Joo, tässä on lakimiehelle vähän ottanut yhteyttä tuosta vermosta niin, että miten kannattaa toimia, kun ihan rehellisesti sanottuna on velkaa yrityksellä, niin että hankemaan konkurssilappua vai mitä helvetin lappua hain. Katsellaan sitä sitten, kun lakimies ottaa yhteyttä. Nyt on tarkoitus ihan tosissaan lopettaa tämä yritys ja ettekö sä kaikki hanskat naulaa ja tälleen. Mutta palat. Pitotte iäre ja minä toivotan kaikille oikein mukavaa yötä ja palataan aamulla pitotte iäre. Moikka!